Olikin mielenkiintoista. Mikä oli tämän keskuksenne parhaat palvelut, mitä täältä saa? Täältä Jänikeskuksesta saadaan, eli oli se hiihto ja aikuiselta 13 € kerta, eikä aikarajoitusta. Sitten meillä oli se uinti mahdollista. Siinä oli se saunasuihku ja pukukaappi 5 €. Ja jos tulet hiihtää, niin voit myös mennä saunomaan, niin se on 2 €. Se uintihan oli tuossa ulkona, eikö ollut? On. Joo, eli se on aika jännä talvella varmaan. Joo, se on iso maa-uimala siinä, 15×25 on sen altaan koko. Ja se lämpiää hiihtotunnelin Lauhdenvedellä, eli se on viime vuonna tuonne joulukuun alkuun asti. Mutta silloin siellä lämpötila oli semmoinen 14 astetta, että avantoimarit saattaa liian lämmintä. Okei. Mulla olisi ollut liian kylmää. Joo. Ja sitten meillä oli ne hotellit, se Reima Country Hotelli ja huoneistohotelli, Lumihovi oli tuossa ylhäällä. Niin, siinä oli ne kuivauskaapit ja... Kuivauskaappi joka huoneessa ja oma parkki. Kiitos sulle. Hyvä. No niin. Tästä kuvaa. Hänellä on kuulemma huono muisti. Ja tuossa aiheesta toiseen, niin tuossa luin pyöräilystä artikkeli, että millä tehdään, no aletaan nostaa keskilopeutta. Joo. On se, että milloin ylemmässä joo, wattimittari ja kolme. ja siellä se todellinen on. Joo, kyllä. Sillä nostaa keskilopeutta. Joo, kyllä. Joo. Ylemmässä pitää kuitenkin edelleen polkea, mutta ei älä joo, niin ei ole siitäkin nopeaa. Kyllä.